toiminut, kun Krison päätti löytää kanssa. Jep. Kaikki meni vituiksi. Kannattaa olla vaan, kun on ihan vitun kaukana jossain. Mäkin olin niinku jossain 2 kilsan päässä. Tuolla on muuten no, sininen mareppi. Epin. Let's go my bird. Let's go conquer the world. 75 tasainen mareppi, koska Moltres. No mulla ei haittaa mitään, koska mulla on umpeen 68-levunen. Melkein saman levunen. Sit se olisi voisi olla vähän vaikea, jos olisi level 40 siinä muu, mutta se like shit. Silloin ehkä vähän heatingit ois. Vähän heating se. Se like, Moltres, you got to do this. Sitten olisi vielä joku vesi. Tappas se sen Moltresin muuten masterpallolle. Totta kai. Ei kun jelpe. Joo. Eli sulle enää masterpallo. Niin. Äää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 ä
elat. Mut mä olin sen tää toka aikansa legendari. You are not in the fucking club. Still, et sä pääse. Vielä on mulle chatiin. Niin. On mulla toi masterpooli vielä, mut siinä on vaan siinä ultras. Ei, masker, se on käytetty. Käytetty. Mut eikö se on nyt muuten, jos me hyökätään punaisen bossin kimppuun, ne on 90 tasosi. Koska meillä on 70 tasosi. Se on siitä, että mitä kaikkia pokemoneja sulla on. Mitä vittua näkymätön Clefairy? Apua! Lennän Moltresin kanssa, tai jos mä löytäisin vaikka Aetikunut. Sitä vois olla vaan What's up, Nikko? Mm. Tässä on vaan toinen Master Ball josta. Ei vituuta, piste JP. Mä en ollut missään eka vielä tässä tänä sarjan aikaa. Sä et oo eka. Missään asia. Kuulostaa et edes hyvä. Ekana olemisessa. Kyllä. Mä olin eka, ketä sai kaikki fossiili. Sä olit eka löys fossiili. Mä olin eka, joka sai masterpallu. Sä olit eka sai legendarin. Sä olit eka sai Dratinin. Mä olin eka, joka jätin Mewtwoon silloin, kun me testattiin, että toimiiko se. Mä en edes yrittänyt etsiä sitä. Mä yritin etsiä EV-tä. Meillä samat. Eka ketä ei yrittänyt löytää sitä. Oliks me eka, joka sai Scytherin? Se on tavallaan Pokemon, ei sitä lasketa. Mä taisin olla eka, ketä sai 100 Pokemonia täytä. Voi muuten olla. Naukoa päätä. Molter saako takas. Jeb. Ja onko eka legendarikin? Mä olin eka, joka sai Moltresin. Get the fuck. Ei sillä ole välli, kun mä sain ekaan legendaarisen. Niinpä. Toltas ditto. On nyt ditto. Se on heti, kun sä saat diton, niin heti niitä näkyy niinku joka kumman takan. That's how it goes. Aha, bossi Vulpix. Punainen. No niin, sieltä tulee se Master Ball. Onks sulla yksi Master Ball nyt? Joo. Elikkä Grisonilla on 2. Jep. Vittu. Ähä. Niin, nyt vittu Grison voi alkoa finnisille, koska Grisonilla on, se sai Dratinin, sillä on Moltres, sillä on 2 Master Balloa vielä jäljellä. Haista vittu pitäis. Ei tullu masterpallaa, mutta tuli hyperpeami. Noni. Tarvittaisin vaan vittu Firestone tai joku tällasen, niin saan yhden objektiivin puzzleilta. Mä tarvii vielä 2 Firestonea, joo. Nyt osat tänne kerrostaa lisää palloa ja ne pystyy nappaan jotkut. Thank you.
tarvitteeks me niitä paljon? Dratini. Tarvitteen ja... Dratini kannattaa mieluummin käyttää safaripallo. Niin. No mulla on ainoat palat, mitkä mulla tällä hetkellä on, niin on netball, timerball ja laffball. Ei se netball auta yhtä, kun ei dratini on vesityypi. Joo. No. Mut eiks Chris on napannut sen netballin? Joo. Dightballi. No, melkein sama. Melkein sama, mutta ei ihan. No, mulla on yks moonball, mutta sitäkään mä en tartte. Great balleja voisin tehdä. Oh, mulla on varmaan vittu... Mulla on nytte... 5 moonballi. Jumeen sain vielä yhden ylimääräisen lidin tosta äsken. Täällä on bossseja hakata ihan saatanasti. Voisin käydä tässä välissä kusella. Tää Molters on hitaampi kuin se tää, vai onko, en tii. En huomaa. Onko sitä se ero? Hei, tuolla Porygon, epin. Ensin käy kyllä ostaa tosta vittu nyt pokepalla, että mä saan sen napattua. Ei, Molters. No, stop. Uusi dustball, sillä on pakko saada. Okei, Porygon, missä se on? Siellähän se. Okei, mitäs mä teen tänne? Sai herkku. Kuvauksen päälle, ennen kuin se unohtuu. Taas vai itseksi? Ei! Miten ne Porygonit, joilla on milli HP, ne on paralysoitu, ne heittää Duskballin, niin ei. Ei vitus. Mikä sen gender on? Hei, Loveball vois toimii. Tuo Porygon Loveball, what the fuck? Miten te muuten löysitte ne Molterista? Oliko se teillä niinku vuoren päällä vai? Ne, se mä vaan näin kaukana näkyy, että siellä lentää, sit mä olin vaan yhä. Niin mä kanssa ajattelin, että sä löysit jotakin. Fucking noit. Pysy sit. Mikä Porygonin catchrate on varmaan kuin 300? Mä kapsin muistaakseni vittu tähän Great Balliin. No vittu, mä oon heittänyt 2 Duskballia yöllä, se on paralysoitunut. Mä oon heittänyt Love Balli, kun mun Pikachu on male ja se on female. Ei vittu. Ootko kokeillu restarttia? Thunderstorm, sorry. Oi, nyt. Nyt näyttää siltä, että se jää. Oh! You captured Porygon, yes. Ja Nidorino hyökkäs saman tän kimppu. Thunderbolt Pikachu. Porygon pois alta. Se on vetää tuolta yli. Usko pitkee. No niin, Nidorinankin mä saan senkin pois ottaa pois alta tuolta. No. Addicto. Okei, kaikki mitkä nyt löytyy luonnosta, sellaiset mitkä ei legendary tai rareja, niin enää on Primeape, Dewgong, Mach, Kingler, Marowak, Weezing, Chansey, Mr. Mime. Otahan me kato, miten me enää muistamme. No, Clefairy ja Jigglypuffin seuraavat muodot.
ihan nolloa. Mulla ei oo Miauttia. No eikö oo Miauttia? Okei, okay. Lol. Lol. No ihan sata varma, et ne ei kaapannus. Joo, on kaapannus. Gangbangi täällä. Mä käydän ei. Miautti kaappaamassa, laittohan. Tähän löytys Miautti täältä. Ei oo vaikee löytyä. Nyt kuitenkin on maailman vaikein challenge. Näköjään on. Ei oo vielä niitä yhtään löytynyt. Ehkä sä oot väähellä biomella. Nope. Pilon vain vittu lopeta toi spinnaaminen täällä ympäri pleissi. Säkin bossit on. Kuolla. Tos on persiä, tos on Miautti. Kuvaus päälle. Taas... Ai nyt on tää eeppinä rapine. Ja menisin muuten hypätä suoraan alas sen yöminen. Krisonilla on Buster Point niinku kaikkiin niin lintui. Mut sit mä taikin kummiskin vielä. Kaks. Jep. Mew ja Mewtwo. Niin, ellei mä haluu yhtään noin nipalloilla. Jota mä en halua tehdä, koska... Yhtä helvettiä kummiskin. Tuolla olis Thunderstone, saadi mä taihmin niitä. Mäkään en tarvitse enää Leafstoneja, Waterstoneja tai Thunderstoneja. Tarvitsee vaan Moonstoneja ja Fire. Me ei tarvii enää 2 Moonstoneja, sain Miautin. 2 Moonstoneja. 2 Firestoneja. Tää on mitäs muita niitä on. Waterstone. Yhden Leafstoneen, ei Waterstoneja en tarvii enää. Ah, onks sulla Polifrat? Joo, ja Vaporeonkin on ja Starmie on. Mitäs muulla? Mitäs me muulla? Okei. Okay. Tää on sininen Nidoran viime. Täällä on punainen Ponyta. Oi ehti kun on. Ei kun tää on kyllä pidas. Kuulitsä, tulitsä Finnis? Tää? Krisan löys Minkä? Se löys Artikunan. Oh neger! Itse tää Artikun klubi. Ja me ollaan jäkkuinen. Jep, just niin. Okei, Nidoran. Saa te voidaan nauraa toisille. Level 75 Nidoran viime. Joo. Kannatti pyöhiä tällä lumipiomalla jonkun aikaa. No tapaus sen kahdesti. Telekinis. Pudotti Attractin ja sit se pudotti Heelboldiskin. Nää mitään muuta hyödyllistä. Näytä siltä. Okei. Okay. I must go far. Tuo Krisa on yhdessä sessiossa 2 legender. Se on toi kuon servun admin. Tää kyllä se kun vähän kautta pokespawn kyllä löytyy. Pokespawn jelpe. Spawn. Uusi Pokemoni. Sit heitän pallon, niin se tulee jypeen. Tää mitä muuta mutta puuttuu. Vittu se ois muuten ihan saatanan creepy on sit. Mikä on Mankio ja Privapin jälkeen? Oota mulla Pokédex täs, mä voin kattoo. Se on Poliväkki just ennen. Oota. Se on 2 Pokemonia. Numerot 5-8 ja 5-9. Aha, Exekutio. Crowlite ja Kraulit ja Arkkanaini. Sulle Krauliitteja Finnis. Ihan varmasti. Minä käyn katsoa vaikka boksin saatana. Mulla on Krauliitti. Ihan sitä varmasti. Jos ei oo, voi minä se uudestaan kaapata. Kohta kuuluu, ei ole mitään vittua. Ei oo, kun mun talolla pyörii 5 miljoonaa Krauliittia muutenkin. Niin. Nautava Krauliitti. Tyrkele. Tun siitä talon luota. Fuck. Se kaikki bossit tuolla on jotain punaista, vaan se on tappelu. Joo, se on tappelu. Fuck. Mitä vittua ei ole? No niin. Vittu, jos tää on toinen Moltres, niin
hetken. Sillä mitäs mä tälle? Yritän, että se olisi jokin nuorempi pokeipallo. Miks mä ottaisin toista Moltersia? Just for sit and kick less. Heitäkö vitun timer puoli? Tarvitsit CLP Primeavin, mun talon luon on Primeavin. Okei, oota. Tää vaan löytää sun talon. Tää mulla ei vaan mitään kunnon pokepalloa mihin nappaa tästä. Sillä välin tapana kans. Kampos. Erkene! Mä oon tullut mut kyytiin, saatanan. Big. Hot Wings. Vittu, nyt mä nimen Mollerin Hot Wingsiksi. Kuka ei naura, mutta vittu. Ei ollut kuule yhtään hauska vitsi. Ei niin. Katsotaan, mitäs paljon... Kaput on tarvitsis vielä yhdeksän levy. Se olis done. Motherfucking done, bitch. Moltres, mä haluun vaan kyytiin. Molt... Olkais, please. Vittu ensin. Jos sul pitää... Aha. Mulla se ei toimi ilman, että jos mulla ei ole tota... Mulla pitää olla yksi tyhjä tila, niin sit mä pystyn niin. Mä teen yhdellä tyhjällä tilaa, mutta se ei ota mua kyytiin. Saatana. Tähtä sen kaula. Tähtä sen kaula. Ei toi. Se pyörii, niin vähän vaikee. Taas se pois ja mettä kans. Kokeiltu. Sä oot toinen Pokemon. Tää selvästikään kunnioita sinun, kun sulle on masterpalloa. Se voi olla. Joo. Mä leikkaan. Saatana Moltres. Sai beam. Oh. Näytkö sitä se? Tuolla on finish. 50. Ja mihin pokeballo mä nappaan se Primeape? Mulla on netballi, timerballi ja dashballi. Jees. Jees. Oota, että yö ja dashballi. Jep. Vittu ekaan se käskin. Voisi luu. It. Onko se ekaan se? Slowbo yhtää käyttää Umpea niin ihan confusion. Oota, mä, säkin hävisit mun äsken, vai onko se vaikka Frey? Mä oon tota kans. Voisin käyttää mä sitten Slowbo. Tää on muuten bossi ekaan, sitä on Waterstone. Lol. Tarvitse. Tarvinko kukkaa Waterstone? Ei. Ei. Kyllä en osaan tullutkaan. You got that slow bro. Tekee pois listalta. Tuliks mä slow bro listalta kotiin? Kyllä ei kyllä saa vielä. Slow life. Se oli miehekis. Oli. Oma nyt on 37. Ancient power. Jep. Krolaitte! Täällä on toinen Primeape. Missä on Krolaitte? Mä se kertoo tekee nopee pokepalle. Ehkä kannattais. Mulla on vitusti niitä lideä ja diskejä vittu kotona, mitä mä oon saanut bosseista. Mut sä et oo koskaan vittinyt hankkaa mitään mitään. Niin. Kun kato, kun tuli tää kauppa, jotta niin tarvittanut tehdä, mutta nytte. Rautakin lopussa on kolme enää noita, että sillä saa yhtäkään pokepallo. Paskanen miautti. Se on heti kaikki mun pokepallot vittu se saakeli Porygoni. Ai niin. Mä olisin toisen tossa yhdessä vaiheessa. Tiedätkö mitä palloa sä et heittänyt sen Porygonne? Masterpallo. Et niin! Eihän mulla vielä yksi masterpallo jäljellä. Kaksi legendaria. Mä niinku voikaan bosselta dropata kaksi masterballia? Voi varma. Osakaan rare. No helvetin rare, kun mun on muutenkin niin rare. Tu matsuke panon vittu. You could let me see. Hetkinen, mihin vittu mä menen? Ai ihan vittu yks. Mä tein mennä kotiin, niin mä saakeli juoksen tämän perästä. Älä nyt kriotakkaan hyvä. Homo poju löytyy täältä. Taas. Mä tappelen vaan random 5. Tapan random 5 singeä täällä. Mitäs 5 kiinä päällä? Niinku mä olisin nyt täällä 9 tietysti. Ei mikään ei mennä. Oo, täällä on Nidoran meidän sininen. Epic. Se on kurat kerrus. Epic Rusei my lord.
työnnän maailman Magikarpin takaisin veteen. Uusi Jeesus on syntynyt maailmaan. Tapoin taas kahdesta. Ja mihin sen kamat lensi nyt? Tiedän tunteen. Joo, hävis vaat. Eikö se pudottanut mitään vai? Ei vittu. Kyllä se pudotti, mutta ne voi olla välillä tässä. Tossa! Mitä helvettiä, no puussa. Okei, sieltä tuli Timerpollidi ja Ice Beam. Se tippuu siihen, minkä se Pokemon itse kuollee. Eli jos se lähtee fightin aikaan juokseen jonnekin helvettiin. Sitten lentää ainakin vi... Mulla se yks... Idorino vai Dorinaka se oli... Oli vedessä, niin vittu kaikki meni sinne. Taas täällä pokee sen, ettei niinku maan sisällä osittain. Goddammit. Topleille. Olla on. On niin helppo olla. Kahden legendan birdin omista. Helppo olla Masterpalon omistaja. No sitäkin. On helppo olla entisen Masterpalon omistaja. Ääs yritä mitään tollasia kepulikonsteja. On helppo olla Moltresin omistaja. Toi on hyväksyttävä. Ja toista sit. Tällä hetkellä kyllä. Ja kun mä sen kuulun Eeven. Eevetkä ei enää kiinnosta, kun kaikki osaat. Mutta me tarvii Eevenä. Huomaat on loppu suoralla kyllä tääkin sarja pikkuhiljaa. Hyvä kun vasta tänään upine olisi ollut episode 15. Tää mitä me nyt kuvataan jo varmaan episode 70. ei vaan minulla, mulla on ehkä jotain, olisiko 30 jälkeen. Mä oon renderöinyt jotain 50 vähän päälle nyt videoita. No. Rahoitu poika. Tom. What? Ok, tää on vähän tämmönen upgraded Pokecenter, tää on ihan vitun iso. Onks se alakertakin? Alakerrasta mä en tiedä, mutta yläkerta ainakin. Aha, sä oot jo alakerrassa. Siinä missä se Chrisoni on tuolla Power Anglet. Eikö se oo tossa inventarissa tiekkaan? Hei, mulla on fastballi täällä vitun arkussa. Mä oon huomannutkaan. Päivä pelastettu.